Morjesta, olen Timo Haavisto ja olen aloittanut Agrimaa Oy:ssä myyntipäällikkönä. Monet teistä tuntevat minut vanhastaan Seco-tuoteryhmän parista jo 13 vuoden ajalta. On hienoa päästä aloittamaan uudestaan Secon kanssa työskentelyä ja myös teidän asiakkaiden kanssa. Tulen ottamaan yhteyttä teihin tässä syksyn aikana. Nähdään Helsingin maatalouskonemessuilla. Kolmas Secon apevaunu talossa ja olen luottavainen, että jatkossa Seco on helppo valinta, koska jälleen myyjä on luottamuksen arvoinen. Nyt Einbeck on tehnyt sopimuksen Agrimaan kanssa, joten jatkossa Einbeckin tuotteet ja varaosat löytyy niiltä, eli Agrimaa.